Joo, siis... Joo, ei... Anteeksi. Ollut vähän pientä niinku... Tuommoista niinku kumea poikasta ja tota näin poispäin, mutta että... En tää nyt mitenkään, mutta kyllä se tossa nyt näkyy. Mä tota... Bongasin... Ei tän... Mä oon naurannut jo naurannut, tästä ei tuu mitään sen ihmeempää hauskaa, mutta... Et, mun mielestä tää jotenkin on vaan ihan käsittämättömän outo tuote, että taskulamppu maksaa 60. Se oli vaan jotenkin niin kuin ihan pakko tubettaa jotenkin siis sillä tavalla. Yritän olla ihan, ettei tuu mitään tota ihmeempää. Tämä on todella tehokas taskulamppu, 200 lumenin valot teholla ja ohjelmointimahdollisuus. Vittu. Vittu, mä yritin vetää pokkana. Anteeksi. Taas vaihteeksi. Joo. Ei, kun siis nyt ainahan me puhutaan näistä, tai mä oon puhunut. Puhutaan nyt tuotteesta ekana, tai siis tässä kohtaa. MyTorch 18650 ohjelmoitava LED-taskulamppu akulla. Ohjelmoitava taskulamppu. Onko ollut sähkövikoja? Onko sähköt mennyt poikki? Mitä vittua? Joo, siis, ei kun, tai siis, tosi paska homma, jos jollain on, siis, se on ihan kauhea juttu, kun mulla ei ole kynttilöitä edes himpäs, ei mulla ole edes taskulamppua. Mutta et 60, mutta että sä tee mitään 60 taskulampulla, jos sähköt, jos sulla on läppäri akkuu jälleen, sä voit kytkeä totta kai tämän, mutta tässä niinku, ohjelmointimahdollisuus, Windows-tietokoneen välityksellä ohjelmoilla voit säätää tarkkaan eri tilojen kirkkautta ja strobe-tilan asetuksia. 50 eri tilaa ohjelmoitavissa. Mä en oikein nyt niin kuin sillä tavalla. Olisi ihan kiva saada, jos joku tietää niin kuin tästä MyTorch taskulampusta niin kuin vähän enemmän, tai kun varmaan Googlestakin löytyy, mutta kun ei jaksa, mutta no joo, siis tämä on ehkä mun mielestä niin kuin hauskimpia pitkään aikaan, tommonen niin kuin, mun mielestä täällä yksi toinenkin oli musta aika hyvä, mun on varmaan pakko ottaa se vielä tähän, siis se, joo tää oli jotenkin ihan, ei kun, tää! No tässä on molemmat, tuon hinta nyt on aika hauskaa, että bossin kone, 1200 esko. se on jotenkin ihan kauhea hinta, että se on niinku joku vittu ihan kunnon kone, että niinku. Mutta tää höyrypesulla. Höyrypesu on tehokkainta pesutekniikkaa. LG:n 1-7 kilon täyttömäärä pyykinpesukone höyry- ja suihkupesutekniikalla ja hiiliharja... Onko tämä oikea sana? On se. Hiiliharjattomalla inverten suoravetomoottorilla. Suoravetomoottorissa ei ole perinteistä hihnaa, vaan moottori on suoraan kiinni rummussa, jolloin saadaan aikaan tehokkaampi tärinättömämpi käynti. Uuden 6 drum motion tekniikan ansiosta suoravetomoottori voi pyöritellä. Okei. Okay. Ei siis, joo. Pöyhentää ja lingota pyykkiä aivan eri tavalla kuin ennen. Siis niinku... Joo. Ei siis, ihan tämmöstä perus... Ei, toi ei ole paha yhtään, se on vaan 630. Jep. Mutta näihin tämmöisiin ihmeellisiin ilmaisjakeluutisiin taas täältä Helsingistä.
Okei, se on moro.